Uskotteko, että täällä on turvapaikka? Se lupasi sen meille. Mutta, jos sä uit mun sukelluspukuun, Elena, mä lupaan, sä oot turvassa ja lämpimässä. On muuten, ootteko ikinä pukenut tuommoista märkäpukua päälle? Hitto se on. Se on ihan hirveetä. Semmoista saakelin... Ihan kauheeta. Meillä oli yksi vuosi, kun oltiin Eppisen roadtripin, meillä oli joku 5000 vesiaktiviteetti, missä piti aina pukea noita. Joka kerta ihan persestä. Jasso! Turvapaikka, kysymysmerkki. Ei tainu olla turvallinen paikka tämä. Who's that? Mä en jaksa sua. Ja sä oot hengis vielä 3 luodin jälkeen yhden nyrkkitappelta. Pam! Ilman kenkiä tommonen. Huhhuh. Hitto, et sattu jalkoi. Jääkkökohdassa rokotus. Toivottavasti se on kunnossa. Tommosia ruosteisia metallisia aitoja potkitellä paljon jaloja. Would you slow down? One of these goons could be up ahead. Nyt se on... Mä mietin, että se olisi otettu kiinni. No nyt me jää... So what? Ansa. The Spanish booby trap the island to protect their gold? This wasn't made by the Spanish. Take a closer look at the spikes. You have got to be kidding me. This is from our plane. Tuoreita. Wait, that doesn't make any sense though. Why would someone set traps like this when their own men are crawling all over the island? They wouldn't. Something's been here since the trap was sprung. Something or someone. Do you think that... Mörökölle? Do you hear that? Hear what? Tää alkuperäiskansa. Absolutely nothing. We're being watched. Watched? Yeah, you know what, it's probably nothing. Nyt tulee joku myrkky noi. Let's just get out of here before we run into whatever's been chewing on this guy. Gulp. I see him. Näytä armeukko. Mikä laser sul on? What? Mitä tossa luki tossa ylhäällä? Joku ympyrä. Mulla meni ihan ohi se. Mitä siinä luki? Mä rupesin ampumaan. Se oli varmaan joku neuvo, mitä pitää tehdä. On oikeesti hengissä, vaikka mä tipuin veteen. Siis mä tipuin veteen vahingossa, ja tossa on aarre mun silmien edessä. Mitä? Se oli meant to be! Se oli meant to be! Löytyi yksi aarre tosta, koska tipuin tonne. Okei. Okay. No niin, katsotaas laserukko. Aivan. Mä en. Okei. Nää ei muuten kuole sitten millään. Aivan rambona. En mä jaksa tätä. Tää on ollut ihan tarpeeksi vaikeeta noiden perustyyppien kanssa. Nää ei kuole vittu millään. Älä jotkut armorit päällä. Oikeesti mä pyydän armoa. Niillä on dessut. Eikä kuole! Oh my god. Otetaas des. Ehkä M4 mieluummin. Gate.
Big Temple. Go ahead. I want the library secure. Don't let them get to Sullivan. Yes, sir. They've got the old man working on the east side of the complex. I don't even know why they brought him along. That son of a bitch can't be trusted. Oi! Oi! Jälleen! Voi vitsi. Kyllä siitä sitten. Odotan hiilausta. Sieltä pitäisi tulla ne uudet tyypit, mutta ärsyttää kun ne ei tuut siihen ennen kuin mä meen sinne. Mä en halua mennä tonne. Don't let him get past. Kiitos. Putis. Nyt näyttää pahalta. Me too. I know, me too. Let's just find Sullivan and get the hell out of here. Now! Nää vaan ylös. He's over there! Doesn't he? You're not so tough after all! Mä tiedän jo. Anteeksi, mun on pakko. Mä en muuten kestä. Mun on pakko laskea vaikeustasolta. Mä tiedän, että tästä tulee kauhean. Mikä toi räjähdys oli? Joku ampuu mua yläpuolelta. Siis ampuuko ne oikeesti tuolta ylhäältä mut puoliaks? Ohihan ne menee kaikki. En mä jää. Nyt tää peli alkaa syömään miestä. Okei, koitetaan hoitaa toi. Toi. Sitten. Tuolla joku. Täältä tulee kohta varmaan niitä tyyppejä. Ainakin äsken tuli. Mä ammun sua metrin päästä dessulla. Noniin. Ei, älä tapa mua, please. Kiitos. I like this. A new toy. Hiilattu. Aivan onneton haulikko. Kiitos. Mitä tue. Tänne ylös, joo. Toi pitäisi ensin ampua rikki. Ehkä. On se ketterä. On se ketterä. I don't get it. Ehkä mä en mene sinne. Mennään toista kautta. Joo, ei täälläkään ole yhtään mitään. Luuttia mun yläpuolella on tyyppejä. Ei viitti mennä tonne. Ne ampuu mut hengiltä. Vesson tilalle toi, kun ei oo kutei. Otetaas nyt uudestaan katsotaan sitä oveen. Ehkä me pitää vaan hypeskellä vähän pidemmälle. Me ei voida mennä tohon päälle. No huomaatte. Ahaa. Selvä. Joo. Aivan rambona. Joo joo. Aina vähän aliarvioin Nathanin kykyjä. Tää kamera teki mulle just pikkusen jäynän. Enää muita. Paljon ei ole. Bam! Täällä on salee muitakin.
Pitää tsekata kaikki tilat täällä ensin. Mä en voi olla yksin täällä. Pakko täällä olla lisää nyt tyyppi. Haen teille musiikkia ainakin. Me avataan ovi Elenalle. Se on tossa on tommonen räjähden juttu, kattokas. Ole hyvä. Sitten täällä oli joku kiiltävä ehkä. Kuteja. Check. Kiitos Elena. On aikaisemminkin oltu tämmöisissä pinteissä. Aina pienten epäonnistumisten kautta. I'll hold that while you brace the gate open. Mitä sä holdat? Okei. Okay. Aha. You ready? Okay, let it go. Gently. I said gently. Uff. Meinas vaan jäädä varpulit väli. Hiton iso alue, ei. Snipu. Hold up. Ohi. Nättiä. Tuntuu, tässä on ihan eri senssi tässä. Yksi kun tiedä. Olisiko vielä joku, jonka mä voisin täällä tuhota? Elena jotain voihki. Missä se on se snipu? Tuolla. Ei kuollut. Joko toinen siihen toiseen ikkunaan? Sitten. Täh? Mikä toi oli? Kranu? Mistä? Nyt mennään taas ihan rampona, joka on huono juttu yleensä. Okei, siellä on joku sinkoukko taas. Kirjataan vähän täältä. Mä en sano, että tuossa on Elena. Mä sanon sitä M4-kuu tosta yhdestä kohtaa vähän ärsyttää. Mutta jo, tuolla on joku. Tuossa on. Okei, okay. Oliks täällä jotain? Mhm. Tää ähellystä kuuluu, eli täällä on joku varmaan. Onks se Elena? Joku ampuu jossain. Tuolla joku. Check. Musa rauhoittu. We are in the clear. Jotain suhinaa kuuluu, ehkä se on meidän taas. Tuolla. Onneko mulla on menossa? Well, we're not gonna waltz right in the front door. Let's find another way in. Scope things out. Huh? Find another way in? Pitäisikö meidän räjäyttää se tällaisella? Se ovi sinne. Another way in. Taitaa olla kyllä, että pitää mennä tuolta vasemman kautta. Siellä oli joku reitti. Mm-hmm. Huvikseni. Ihan huvikseni. Elena huus. Sori Elena. Sattu vissi. Olisiko se sitten täältä kuulla? No oishan se sale. No oh. She worked in this little bar in the Philippines. Oh man. She had a smile that'd melt your heart. Bro, I swear to God. She just as soon kill you as kiss you if she caught you stepping out. Just a wee bit of a thing. She couldn't have been much more than 4'11". They called her the spinner because will she... you shut up, old man? You told us that one a dozen times. Jäppää vaan tarinoita. Oh yeah, right. Of course I did. Memory's not what it used to be. What the hell's taking you so long anyway? Well, maybe you hadn't noticed, but most of these books are half rotten. And written in Spanish. Yeah, well, hurry it up. The boss is waiting on you. Sulli tekee niille tää hommi. Oh no. Oh crap. Oh my god.
Over here. Get down. Watch it. Get him. Hitosti laseria. Olisi tämmönen räjähdepanos. Okei. Okay. Sitten. Täälläkö on joku? Okei. Okay. No vaihdetaan se tohon sitten. Otetaan M4, kiitoksia pyssykästä. Ouu. Rä. High groundi. Pakko voittaa. Pukulit. Voi jossain muualla vielä. Varmasti on. Mennään alas. Noniin. Ladataan. Meillä on pari granaattia. Ei ole käytetty hirveästi granaatteja tässä, kun ne menee aina ihan vinoon. Oli siinä. Mites sullu? Onko sun selittämistä? Well, you're looking awfully good for a corpse. So you brought the girl after all, eh? The girl? Hey, if it wasn't for her, you wouldn't be getting rescued right now. If this is a rescue. What the hell does that mean? You gotta admit, Sully, this all looks a little shady. Yeah. I mean, you tipping those guys off. And miraculously showing up alive. Now wait a goddamn minute. Roman had a contract out on me. I needed to buy some time. All right, stupid mistake. I didn't realize they'd try and track us. Sully, we would have been headed home with the treasure by now if you had just for once kept your mouth shut. And you might have thought of checking for a pulse before running off and leaving me for dead. Näytit kyllä kuolelta. Sä sait suunnilleen rintaa sen luodin, niin et sä nyt voi syyttää mua. All right, so how is it you're standing here breathing and all, huh? Joku armori leivisi alla. You are not gonna believe this. Oh my god. Toiko pysäytti sen luodin. Lola. Francis took a bullet. Tuonne pikku kirja, onko mahdollista? Yeah, well, it still hurt like a son of a bitch, I'll tell you that. Anyway, once they realized I wasn't dead, I convinced Roman that they would never find the treasure without me. So I've been trying to mislead him ever since. Waiting for you to show up. Well, where are they now? Well, they're chasing a little red herring I sent him on the other side of the monastery to get rid of him. Look, Drake had it all figured out. See, that's the symbol the Spanish used to mark their secret vaults. The treasure is hidden right here in this monastery. Ei ole me lähellä. Find the symbol, and we find the vault. We have everything we need right here. All the clues to take us right to the treasure. We can do this, kid. All right, you boys aren't gonna get all chummy. Kolmas pyörä, Elena. Again, are you? Don't even think about it, Sully. She's got a mean right hook. I'll keep that in mind. All right. Se on hauska, että noissa kutskeneissä on aina toi Nathanin normiasu, sit meillä on tää sukelluspuku tässä. Varmuuden vuoksi tallennus. Just in case. More to this room than meets the eye. I'm sure of it. Editä. Putsle. Huudet. Something about these statues. Mm-hmm. Matthew pohjoiseen, John itään, Luke etelään, Mark länteen. Näissä on varmaan jotain kääntelyjuttua. Katsotaan näitä vähän lähemmin. Okei. Okay. Niin, että näitä käännetään. Katos, tossa jo pohjoinen. Mikä tää on tää? Tää on Yelena. Mikä niistä oli Yelena? Yelena on Mark, eiks niin? Sen pitää osoittaa länteen. Eiku, joo. Se osoittaa nyt sinne. Mun mielestä oikeeseen. Toi joku hepotti. Nauta, eläin. Onko se toi Luke? Varmaan Luke. Luke piti osoittaa etelää.
Sitten on enkeli. Se on Matthew pohjoisse. Ja viimeinen. Kotka, John. Osoittaa East. Nice. Bingo. Osasin. Se rupesi toi Elena ja jotain tossa. Näytäpä sitten päimäkiin vielä uudestaan. Madam, mä tiedän mitä mä teen. Tää on varmaan teena ansoja tää paikka. Ei muuta kuin läpi vaan. Täällä on jotain tämmösiä. You know, this looks familiar. The inverted torch leads to the land of the dead. Eli kaikki alaspäin vai? Noni, molemmat, niitä oli vain kaksi. Wow, this looks promising. Here, let me see that. Yeah. Okay. You two sit tight. I'm gonna check things out. Whoa, wait, no. You're not going out. Pitää olla sankari. Yeah, Roman's men are swarming all over this place. Yeah, and one person will make a lot less noise. Miten ne romanityypit voi olla täällä? Tuskin on löytänyt sitä aaretta, jos mun piti niinku, tai siis sullyn piti olla kääntämässä tota. Okay, take this with you. Leave it on channel 13. They don't use that one. And keep us posted. Se ei mitään järkeä. Tuo sullu on tänne otettu silleen, että se kääntäisi niille, mihin ne menee, ja silti mun pitää varoa jotain tyyppiä, jotka on jossain tuolla aarteen luona. Outo juttu. No, ei se mitään. Vähän tämmösiä jatkuvuusjuttuja tässä tarinassa ehkä. Vähän hassuja. Mhm. Hop. Mutta mikä voima näpeissä tällä miehellä. Kultainen pääkallo. Nyt näyttää jo hienolta. Totta kai täällä on ase. Ikävää. Perkule. Kuoli. Jotenkin nää on tänne päässy. En tiiä. Erikoista. Jotain ne täällä vahti menepä. Alright, Mr. Scuba Diver. Hyttu täällä on vä. 1, 2, 3. 4. Aika monta näkyy ole. Oispa joku silenceri tässä pystyssä. Se olisi aika hienoa kyllä. Varotaan laseriin. Vedetään laseri jäävä alta pois. Ei kuole millään. Se vaan heiluttaa tuota laseria. Se on semmonen, joka härnää lentokoneitakin. Ei se ollut laserileikeissä tarpeeksi, ne piti tulla tommoseksi palkatuksi soturiksi. Miten noi saa noi granaatit noin kauas heitettyä, mut mä en saa? Kysympähän vain. Epäreiluun. Mhm. Tämän piti olla supersalainen mesta, mut ei kyllä kauhean salainen ollut kuitenkaan, kun täällä on näin paljon väkeä. Täällähän on kaikki jossain sunnuntai-messussa nyt täällä. Hola. Como estas? Talking Spanish?
Mihin te olette menossa? Hitto kun meette kovaa. Kaikki kudit ohi. Avaan vähän tota vahingolta tätä vanhaa kirkkoa. No totta kai sä saat sen granaatin tänne asti. Jaiks! Mistä sä tulit? Lopeta ystäväiseni! Mäkin haluun. Ihan turha. Siinä kohtaa, kun sä oot yksin tossa ja sä oot nähnyt, että joku tyyppi tulee tonne ja on tappanut kaikki sun kaverit, niin eikö sais tossa kohtaa silleen, että hei, you know what? Tehdä diili. Mä en satuta sua, tee mitä teet. Tiettekö? Mä ainakin oisin tossa silleen, että joo, jos kukaan näistä mun muista huippusotureista ei pärjää, niin ehkä mäkään en pärjää. Wait, there's something about this. You know, kello, ding dong. How do I get it open? Mä yritän luuta tätä ensin, mutta ehkä täällä ei ole muuta. Two bells resound in perfect harmony. Kaksi kelloa pitäisi saada samaan aikaan soimaan blim blom, eli pitää varmaan ampua toista ja sitten toista äkkiä. Piu, piu. Sopivan helpoja putseleja tällaiselle pölkkypäälle tässä pelissä. Pakko arvostaa oikeesti. We got all the clues right here. We can do this, kid. How the hell does he think he's gonna get that statue out of here anyway? I see him. Shoot to kill. Miten te olette täällä kaikki? Kuoliks ton maan sisällä toi tyyppi? Joopa joo. Enemmän? Ei enempää? Oli siellä. Heti kun mä vähän sanoin ja valitin, niin kyllä sieltä sit löytyy. Sentä ei oo niitä laasertyyppejä, ne aiheuttaa semmos turhaa ahdistusta muhun ne punaiset laaserit, mitä täällä viuhuu koko ajan. Tsekataas läpi. Kuten jo. Perfect. Right, se on clear. Dunge on yksi selvitetty. Pikkusen kuumottavan näköinen. Miten tää on näin iso? Mulla on kyllä syvällä maan sisässä nyt. Ei jos muuten mahdollista, että olisi tämmöstä. Tää vaatteiden vaihto aina yhtä hauska. I find it hard to believe that one man could wipe out your entire... Kyllä, se on mahdollista, hei. It's not just Drake, goddammit! I'm telling you, this island is cursed! Enough. Take your sorry mob and go. Wait, you can't cut me loose. You owe me a share of the gold! Your share, Eddie, was contingent upon you doing what I required. You assured me that Drake was captured and the island secure. Oh, this is bullshit, Roman, and you know it! We're done here, Mr. Roger. Oh, Raja. Musta tuntuu, että se tippuu tosta verkosta nyt alas. Oh, kiitti tosta. Heti röökin sinne. Kaivo. Ei tossa ollutkaan. Mä luulin, että toi oli iso ympyrä tossa missä se on. Remind me again why you employed that superstitious idiot. You wanted someone cheap. Halvalla ei saa hyvä. Halva vs kallis. Olis kannattanut ottaa kallis eli meijät. Me hoidetaan hommat. Are you worth what I'm paying you? The vault's here. I'm sure of it. If Sullivan can be trusted... Which he can't. Look,
He knows we'll kill him if he's lying. Don't be stupid. He knows we'll kill him once we find the treasure. He has no incentive to tell the truth. Really, Navara, sometimes I think you left your brains back in that slum where I found you. I just need a little more time. Chasing this treasure of yours is proving to be more trouble than it's probably worth. I assure you, El Dorado is worth more than you can possibly imagine. It had better be. Kovat on hypit kyllä El Doradon aarteista. Pahoin pelkään, että se on pettymys. Se menee aina niin. No niin, Scuba Man. Dave the Diver olikin Nathan Diver. Tuli sitten kaikki sotiminen täällä luolissa jotenkin kaikuisi, tiettäkö? Että noinkin olisi kuullut sen, että täällä on porukka huutanut kivusta ja kauhean sotiminen on käynyt. M4-loset laulaa ja... Mutta ei näköjään. No aivan kluedessa. Mä oonko yhtäkkiä maan tasalla? Jesus. Se näytti olevan jotain kiiltävää, mutta ehkä se oli vaan... hämy. Tosa. Mut kuin mä hyppään tohon. Tosakin jo. Tohon mä en pääse vai? Toi näyttää siltä, että mä voisin... Löytyhän se reitti. Hyip. Bam. Kaikki toi matka ja moka tappasi tässä viimeisellä. Voi perhana. Mr. Full Body Condom. Nyt tehdään tää. Zä. Ja. Vitsi, mua jännitti. Noin. Sitten mennään ylös. Ja. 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 Aivan apsi apinana. Morjens. Nyt. Väärin. Tää ei anna tää peli mennä tonne. Oho, no niin. Ai ja suoraan pedon kitaan. Vitsi mikä humskaren pisti. No vaikka tipun kuolemaani. Mennään takas ylös. Sori, mä kävin vaan tuolla rechargeemassa. Mennään tänne. Tää on se paikka, missä me jo oltiin. No ei kyllä meistä pitää mennä. Mistä se huuteli? Tuo on hyvä, että sä hyppäät suoraan mun tuleen. I'm just going in circles here. Well, the girl and I have been reading some of the books down here, and it looks like there's some kind of secret gallery at the top of the church. Can you get there? Salainen galleri. I think so. Yeah. All right. Give us a call if you find anything. Miksi akuutti aare nyt, kun se on tossa tyrkyllä? Kultainen lintuastia. Hieno näkö. Nää on just sen näköisiä juttuja, mitä voisin kuvitella, että mun äitit löytyis sen koristeesine. Se keräilee tommosia ihmeellisiä pyttyjä tai taideesineitä. Bläpp. Kauheasti suuntia, mihin men. Mutta oli varmaan mitään. Varmaan oli jotain. Kohta käännytään sinne. Siellä olisi houkutteleva liaani. Mentiin ihan pullalla. Noin murtuu. Sitten ylös. Viidakon ykä.
sotatilanne tulossa. Ram, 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 ram. Kutskenen. Palava sydän. Toi näyttää... Siis toi näyttää ihan sellaista, jollain voisi olla tommonen tatuointi. 2000-luvun alku jotenkin hengittää tässä kuvassa mun mielestäni. Jollain voisi olla alaselässä oikeasti aika rajusti tommonen. Jotenkin mä näen. Palavat sydämet ja muut, ne oli silloin juttu. Oli puhelimien logoja, kun tilattiin jostain Boomista sun muuta. Siellä oli palavia sydämiä tommosia, niin tää on just sitä kamaa. Ehkä tää on saanut inspiraatiota jonkun Tatskasta. Toivottavasti ei. Oli vähän tommonen optimistinen hyppy. Näytti jo siinä painaessani X-ää tosi pahalta. Piti se silti kokeilla. Joo, joku kysyikin, että jääkö sulla se helppo taso päälle, niin jäi. On ollut pakko sanoa tosi paljon miellyttävämpää, sori. Aika nopein mä luovutin sen kanssa. Sen kerran kun vaihdat siitä helppoon, niin totesin, että okei, on tää aika paljon miellyttävämpää näin. Pelaamisen pitäisi olla kuitenkin mukavaa. Mut nostan hattua niille, jotka tän pelin on pelannut brutaalilla läpi. Mä voin vaan kuvitella, miten puuduttavaa se voi välillä olla. Joo, okei, okay, okei, okay, okei, okay, ymmärrän, ymmärrän. Seiniä pitkin taas olisi pitänyt mennä. Alanko alusta? Topi. Itse mä mietin, että tuossa olisi joku hidden shortcut, että se olisi tiputtanut tuohon mulle joku reitin tonne suoraan. Voi perhana. Ja. Noniin, oliko tässä joku seinäreitti? Vai tohon kenties? Ehkä tohon. Tästäkö pitäisi? Tää on ihan yhtä kaukana. No way, dude. Jep. Hitto, toi on hullu. Ei tommonen ole mahdollista oikeassa elämässä. No joo, miksi mä nyt jaksan jankata tästä oikeasta elämästä edelleenkin ja videopeli, mikä ei muuta. Avain. Toisella puolella kans. Oh. How do I get to the other side? Uff. Löyty. Mihin hitto on tästä? Alusta. Onhan se nyt se avain alhaalla tuolla. Uäi. Toi ei ollut mun tarkoitukseni. Vaan tämä. Oispa tämmönen kuin... Meidän pitää tulla katsoa sitten takas tohon ja mennä tätä kautta tonne sitten. Noni, se sekin selvisi siinä. Ehkä. Me ollaan saatu toi ensimmäinen avain kipattua. Musta tuntuu, että se reitti, mihin mä äsken lähdin siitä tältä avaimelta, oli vaan hämyreitti. No nyt se on vedetty alas, sit mennään takaspäin. No höntyils. No höntyils. Mhm. Miks noin palaset ei muuten mennyt rikki tässä? Me voidaan tulla takas. Nyt ois tosi sääli tippua. Nyt ois tosi iso sääli, jos mä tippuisin. Täytyy olla varmaan. Kato.
Ja nyt me päästään sinne tuolla ketjulla. No niin. Ei se ollut ihan turha se juttu. Mä menin sinne vaan keulien. Ui hit. Oho, meinasin mennä ohi tosta. Täällä oli. Are? Vau, wow, täällä on jo hei arvo jalokiviin koristeltu kultaristi. Siis se, oliks se siinä? siis tää, tässäkö tää oli? What? Eiks täällä oo muuta? Well, tos. Hello there. Sielläkö se on? You gotta be kidding. Hey, Sully. I'm here. Remember Roman and Navarro? That red herring you sent them on to get them out of the way? Yeah? Well, they're sitting right on top of the treasure vault. Oh, of all the goddamn luck. Look, I'm gonna need a diversion to get them out of there. You got it, kid. One diversion. Coming right up. And Sully. Yeah? Once they're gone, meet me in the mausoleum. But come through the catacombs. It's safer that way. Gotcha. Now I've just gotta get past all these goons without getting noticed. Ai nyt pitäis mennä sneakisti. Se ei kuulu mun sanavarastoon. Katsotaan. Skippasin yhden tosta. Mä oikeesti kyllä elän reunalla. Ihan puhdasta huolimattomuuttani. Sullivan has escaped. Spread out. Find him. Smooth operator. Snipu. Don't mind if I do. Lupaks mä nää kaikki? Se sanoi, että menen sneakisti, mutta silti se antaa mulle ton. Just tällaisten asioiden takia. Mä teen nää niinku... Mä teen todennäköisesti vääriä valintoja. Tää, niinku esimerkiksi RDR2 tapahtui tätä. Sanotaan, että teet tälleen, mutta sit kuitenkin kaikki asiat siinä ympäristössä viittaa siihen, että nyt olisi hyvä tilanne ampua. Joku on silleen, that would be a good shot, joku tommonen kommentti. Sitten mä sanoin, no mä ammutaan sitten. Sitten joku rupeaa huutaa, sun olisi pitänyt mennä sneakisti. Niin kuin, nyt tässä pelissä tää tarvii mulle snipun. Sneakisti vai ei? En tiedä. Yhden tyypin näin tossa jossain, joka hävisi jo. Niin näin kuulemma, kun mä kävelen täällä. Ahaa. Moro. He's over there. Tässä oli aarre. Hopeidenkään pääkallu. No ei mennä sitten tänne. Au. No se siitä sneakistä. Ja sinko kukko. Ohi. Mun yläpuolella on tyyppi, mä tiedän. Okei. Okay. Selvitty. Täällä on kohin ammuttu. Ei kuteja tossa pyssyssä, ikävä. Eikä hirveesti kuteja kyllä tässäkään. Ohi. Yksi niistä harvoista kudesta, mitä löytyi, meni ohi. Munille. Taas normipisla tilalle. Ja tulee lisää tyyppejä, hyvä. Ja siitä sneakistä.
No se meni smoothisti. Hey. Hey. Hey, moro. I knew you could do it, kid. So what's next? I don't know. I'm figuring it out as I go. This is definitely the right place, though. Oh my. Kaikki on siis minun harteillani. Jälleen kerran.